Nyt siellä on jättisiika sitten. On siellä jotain painavaa siellä. Oota mä tuun. Varo, että joo, on siellä kala. Ja jos se on siika, niin se ei ole puolen kilon siika. Niin voi olla. Nyt on hyvä kokoinen. Kimmo. Iso. Nyt on iso. No niin. Nyt on vähän bulimpi. Siinä on oikein emäsiika. Toi on Saaristomeren peruskohta. Niin tapsi poikki. Onko sekin? Tapsi meni poikki. Okei. Koukku on täällä sisällä. Joo. No joo. Mäkin haluaisin tommosen. Siinä niitä on. Tässä on niinku semmoinen tyypillinen pohja, minkälaista toi siika-alueella pitäisi tää ranta olla. Ja jos se syvenee sinne 3-4 metriä niin kuin heittoetäisyyden päässä, niin se on hyvä. Tällaista ja ihan niin kuin hiekkaa. Sitten voi vaikka katsoa tuolta Google Mapsista, laittaa sieltä sen satelliittikartan päälle ja sieltä sitten katsella sellaisia rantoja, missä semmoinen vaalea pohja niin ympäröi näitä saaria. Niin ihan kokeilemalla. Siis tänäänkin on tullut yhdessä semmoista paikasta, missä aikaisemmin matoa ei ole ikinä liotettu, niin sellaista on tullut kaloja. Tuli siimasotkuja. Meni 2 onkea ristiin ja sitten no se oli siika vetänyt ne yhteen nippuun. No sieltä tulee lisää siikaa. Se jäi tonne kiven väliin toi tapsi. Hui! Aika standardi koko. Nämä on varmaan niin kuin samanikäisiä kaikki samasta istutuserästä. Nämä isommat ja sitten siinä on sitä espoolaista pienempää istutuserää. Eipä ollut kovasti kiinni. Se on ihmeessä ei päässyt tuossa. Jonkun tovio. Mistä sä huomasit, että se... No siis se nyki mun vavassa. Okei. Siellä syö. Avataan tästä vähän siimaa tuolta puolelta. Taas se on tässä samassa kohtaa. Se on kyllä kumma juttu, että miten ne voi samalla aarilla olla sit kaikki. Saadaan tästä vähän sapuskaa. Himalajan suolaa. Mikä sitten tekee Himalaja? Se on sieltä Se on ruskeasta Himalajaa. Olisiko sinne mennyt joku vähän hiekanmuruja. Ja kun on hiljaa ja kuuntelee, niin tässä on jos jonkunnäköistä ääntä kuuluu. Kauheata kaakatusta. Siellä on noin allit. Eikö se ole toi tommonen, mikä tuossa vähän tollain huhuilee? Täältä tulee kala muuten. Joo. Tuleeko sieltä niinku 2? Täältä tulee siika ja sitten täältä tulee toinen vapa. Täältä tuli tämmönen espoolainen. Mitä espoolainen siika? Espoolainen siika. Uinut tänne Hornan kuuseen. Mikä onkin sieltä tuli mukana? En mä tiedä, joku noista sun vavoista. Nykäsen vähän niin. Mä en tiedä, kun tää on täällä ihan keskellä. Tässä on monofiilisiima. Okei, no sit se on toi.
Eli tommonen pieni siika. Siiallahan ei ole alamittaa. Ja eikä niitä oikein voi päästä takaisin muutenkaan, vaikka olisi, koska ne syö sen madon tonne niin syvälle. Viimeksi kun mä tässä olin, niin rakensin jotain pesää ilmeisesti tonne, koska ne merimetsot lensi niinku kahdessa tasossa. Ylätasossa lensi sellaisia, millä ei ollut risusuussa, ja alatasossa lensi takas tohon suuntaan sellaiset, millä oli risusuussa. Ne lensi tonne jonkun saaren taakse, haki sieltä jonkun risun ja sitten lensi lähellä vedenpintaa johonkin tonne päin. Siika. Sehän palaa se nuotio. Oh, ja nyt se hävisi se savukin tästä. Kerranko mä kun varis vei multa tommosen pikkusi. Ai jaa, ei. Mitä? Se oli se sama reissu, kun mä menetin sen ison taimenen, niin mä ongin siinä sitten aikani ja sitten siitä ei tullut siikoja, niin mä siirryin siihen viereen. Siinä on se ranta, mistä mä oon saanut yleensä jotain. Laitoin siihen aika silleen harvalla välillä 3 vapaa ja siinä sitten haahuilin Essun takaisin, ei tapahtunut mitään. Sitten sieltä yhdestä reunasta kilahti. Niin. Ja menin kelaan, niin tuli tommonen pieni siika ja sen kanssa siinä teutaroin, niin sit kilahti viereinen vapaa ja mä menin kelaan sen ja sieltä tuli samanlainen ja mä jätin verestyy siihen rantaveteen sen ja lähdin hakemaan reppua ja sitä yhtä vapaa sieltä toisesta reunasta ja niin. Ihan reippaasti käveli ja sit kun mä tulin takaisin, niin 2 lokkia lentää siinä silleen epäilyttävästi ja sitten yksi varis lehahtaa sieltä mun repun vierestä ja mä katsoin, sillä variksella oli se siika suussa. Niin. En mä sitä enää saanut kiinni, se lensi karkuun. Menetin ison taimenen ja sitten varispölli vielä siihen. Niin. Kylläpä vitutti. Ja siellä se huutaa, saatana. Kato ettei se mene pölliin sitä siikaa. Mulla varissee taas mun madot. Yksi päivä tuli, mulla oli siinä kuistilla matopurkki. Ja se oli jotenkin saanut sen kannen auki. Ja kun mä tulin jo aamulenkiltä, niin siellä istui varis siinä kuistin pöydällä ja söi niitä matoja. Ja kun pääsin katsomaan ajamaan variksen pois siitä, niin tyhjensin purkin siihen, niin yhtäkään matoa ei ollut. Se oli syönyt kaikki. Aika veijareita. Mutta se oli jotenkin niinku osannut avata sen purkin ja se tiesi, että siellä on jotain syötävää. Nyt mä oon Ruodon Tuusulan myymälässä ja katsotaan vähän niitä siikavehkeitä, mitä täältä löytyy. Täällä on hylly, missä on erilaista onkitarviketta. Ja se mitä tarvitaan on nämä kulkuset. Eli jos haluat tehdä sen itse sen siikaongen, niin sä tarvit nämä leikarit. Sitten sä tarvit painoja. Ja tässä on valmiiksi tehtyjä tapseja ja koukkukoossa 8. Jos vielä helpommalla haluaa päästä, niin tässä on valmis paketti, missä on 2 onkea. Ja tuolla takana on ohje, miten se virittää siihen pääsiimaan. Ja vavat löytyy täältä tiskin läheltä. Tässä on tää valmis setti, millä on helppo lähteä alkuun. Siinä on siima ja kaikki tässä yhdessä paketissa. Sitten vie madot ja ne löytyy täältä. Taas muutama sana näistä välineistä. Et jos haluat tehdä mahdollisimman helposti, niin ihan kaikki sellaiset vanhat virvelit, missä nyt on vaan siimaa ja vapa ja kela käy tähän hommaan. Ei ehkä mikään haukisetti, mutta joku semmoinen kevyt pikkuvirveli, jikisetti tai semmoinen. Mutta sitten jos haluat pikkusen hifistellä tai sulla ei ole sellaista settiä valmiina ja haluat tähän siiaongintaan lähteä, niin tässä on Ruodon siianongintasetti. Tää on valmis tämmönen Damin valmis paketti, missä on siima valmiina. Ja se kela on laitettu valmiiksi tähän. Tää menee itse asiassa 3 osaa. Se menee siitä poikki. Ja sitten tässä on kärkiä jopa
3 kappaletta tällaiset varakärjet tulee mukana. Mä en tiedä, onko nämä sitten jotain eri herkkyyksillä, mutta tässä on tämmöistä niinku siian kalastuksen hivistelymeininkiä. Eli tää aavistuksen ehkä semmoista normaalia jikivapaa pidempi ja toi pää on tommonen aika notkea ja kun tää on pikkusen pidempi, niin tää pystyy heittämään pitkiä heittoja. Eli tarvit virvelin, tämmönen maksaa noin 30 tää koko setti, kaikki ne siimoineen päivineen. Sitten tarvitaan, siellä on myynnissä valmiita siikaonkia, niin no tässä on 2 settiä tämmöisessä, niin tarvit tämmöisen. Ja sitten purkkimatoja, that's it. No tässä kävi just näin, että kun me viriteltiin vapaa tuolla, niin saman tien alkoi kilisemään toisessa vavassa. Ja tämähän siikahan tekee niin, että se syö sen yleensä tonne tosi syvälle. Ja siihen on olemassa erilaisia työkaluja, millä sen voi ottaa. Kaikki ei toimi niin hyvin, että se melkein pitää. Tää on siis tapettu toi. Kala oli tuolla Kimon käsissä ja se kolautti sen, niin se on vaan avattava tossa se kala ja työnnettävä sormi siihen koukkuun asti ja pieni nykäsy, niin se tulee sieltä pois. Näin. Ja olennaisin on tietysti tää mato, mikä pujotetaan sillä lailla, että se menee tosta keskeltä. Eli pujottaa vähän matkaa sitä ja pyöräytetään se tosta läpi niin, että se molemmat päät jää heilumaan. Ja tää kun on siellä pohjassa, niin se houkuttelee sen siian ottamaan, kun molemmat päät heiluu tuollain. Tämmöiseen notkeen vavaan heittää, niin ei mitään karmeet riuhtaisua, vaan semmonen kevyt vetäsy täältä. Noin. Sitten kun se on lentänyt sinne, niin sen jälkeen vähän vedetään sitä näin, että se asettuu se kun siika onkin sinne tasaisesti sinne pohjalle. Siinä on kivenkolo, mihinkä tämän vavan voi laittaa nojaamaan. Ja semmonen vinkki vielä, että koska tää siima on ollut valmiiksi tuossa puolattu tuossa kelassa ja se on monofiilisiima, niin siinä on aina semmonen pieni muisti. Nyt me vedettiin pakastasen, mutta jos haluat tehdä sen viimeisen päälle, niin sä voit vetää sen siiman auki jollekin tasaiselle maalle tai jos olet menossa veneellä, niin vedät sen siiman auki, jotta se vähän venyy, että siitä lähtee se muisti. Tässä on yllättävän vähän sitä, mutta se menee jonkun verran kiharalle, mutta sillä saa estettyä niin siimasopat. Ja sitten vielä tarvitaan tämmönen kulkunen. Tää nyt ei ole ihan välttämätön, mutta on kiva siitä, että tämän kuulee sitten, kun se kala käy siellä nappaamassa, niin kun se heiluttaa vavan kärkeen, niin toi kulkunen kilahtaa ja tietää, että silloin on siellä kala. Tänään on ollut kyllä niin erikoinen päivä, että on ollut varmaan siis 7 hylkyä. Toi ei kyllä näyttänyt siltä, että se hylkäisi. No ei, se kilkutteli aika pitkä. Kala on käynyt kunnon niin kuin ravistamassa ja odotat, että se on siellä. Kokeillaan, se nielee se menetä. On se siellä. Ei vissi ole mikään ihan siitä. Vaikea sanoa. Ei tää 100 rammanen ainakaan ole. Tuolta täällä on tämmönen ympäri kautta käytävä. Ei ois karannut. Ei. No nyt käydään hakemaan. Mä käyn hakemaan sieltä nyt ainakin yhden vavan tähän. Joo. Eli me ollaan semmoisella alueella, missä saa nyt 3 vavalla kalastaa. Eli tää on niinku Airiston lupa-aluetta tai Turun. Tai en tiedä, onko se sama asia, mutta 3 vapaa tää saa olla. Voiko se noin tarkkaa olla, että se on tuo pieni pläntti ja siitä tulee? Oma kokemus on, että jos jotain yhtä rantaa onkin riittävän kauan ja löytää siitä ne jalansijat ja heittosuunnat, mistä tulee, niin kyllä se niinku parantaa 600% onnistumismahiksia. Niin.
Eihän noin käyttäytyy taas silleen niinku siat normaalisti käyttäytyy, että sit kun ne heiluttaa vapaa, niin ne on niellyt se mado, niin. Että ei niinku mitään hylkäämisiä enää tapahdu siinä vaiheessa. Niin sehän saattaisi olla, että jos siinä olisi oikein kärppänä siinä paikalla ja heti ensimmäisestä kilautuksesta niin pääset avaamaan tuon sangan, niin että se saa vapaasti siimaa. Niin. Niin sit se voisi saada ne hennotkin tärpit niin kiinni. Tai sitten niin, että on paljon löysää siimaa välissä, että niin. Ei edes kuule sitä tärppiä. Niin. Mitä sait? Ei mitään. Tarkastan. Eikö mulla pitäisi olla yksi onki tuo alhaalla? No sitä mä just mietin, että... Ei tästä venettäkään on mennyt. Ei. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Joo, veikö sä tonne 3? En mä mielestäni sinne 3 vien. No sit se on jossain siellä... Tuolla se kelluu tuolla. Heitäpä se virvelillä, se kelluu tuossa ton karin. Niin onkin. Heitä. Nyt siellä on jätti siika sitten. Mä luulen, että se on hävinnyt sieltä kyllä. Se voi olla taimen. Heitä kunnolla siihen. Se on ollut ihan hyvän kokoinen, koska Ai niin se on se latva rantaan päin. Niin. Täältä tulee... Erikoistilanne. On siellä jotain painavaa siellä. Oota mä tuun. Varo, että... Joo, on siellä kala. Se on tietty tuo, kato, kaikessa höynyissä. Nyt se jämähti kiinni. Nyt se irtos. Siis ei kala irronnut, vaan se irtos sieltä pohjasta. No jos se on siika, niin se ei ole puolen kilon siika. Se voi olla irtos. Irtos? Ahve. Ei kun ahve. Siis miten se voi ahve vetää se ongen tonne? Ei tässä ole hampaanjälkiä, eikä täällä haukikaan ollut. Se on kyllä joku superahve. Ei ole mitään. Ei mitään vikaa. Joo. Täytyy sanoa, että nyt oli kyllä vähän isommat odotukset. Niin joo. Otetaan muutama sana Omakala-sovelluksesta. Eli se on ikään kuin tämmöinen joukkoistettu kalastustietojen keruujärjestelmä Suomessa. Eli sä voit pitää siinä ikään kuin tämmöistä kalapäiväkirjaa, mitä eri kaloja satut sun kalareissuun saamaan. Ja sitten ne menee semmoiseen yhteiseen tietokantaan, missä sitten tutkijat voi poimia tietoja niistä ja sitten louhia sieltä tämmöisiä tilastoja, että miten meillä menee näin niin kuin kalastuksellisesti Suomessa. Tämän Omakala-sovelluksen kauttahan voi ilmoittaa ne lajit, mistä on tänä vuonna tullut ilmoitusvelvollisuus tänne Suomeen. Niitä on esimerkiksi lohi, järvilohi, taimen ankerias, nieriä, harjus ja sitten on sellainen kuin kyttyrälohi. Ja kyttyrälohtahan on ollut tähän mennessä vaan noissa pohjoisen joissa, Näätämössä ja Tenojoessa. Mutta nyt näyttää siltä, että se on tulossa tänne Itämereen jossain vaiheessa myös. Nuoremmalla iällä kyttyrälohi näyttää meressä vähän niin kuin kirjolohelta, se voi sekoittaa helposti siihen. Mutta sitten kun se nousee jokeen ja saa semmoisen kutuasun, niin silloin sille tulee semmoinen iso kyttyrä ja se muuttuu aika erikoisen näköiseksi elukaksi. Mutta näistä lajeista ja niistä ilmoitusvelvollisuuksista, niin mä laitan tuohon videon lisätietoihin vielä tarkemmat jutut, koska siihen liittyy pieniä nyansseja. Ja jos vertaa näitä siikoja, mitä meillä on, niin täällä on, no okei, täällä ei ole semmoinen niin kuin pömppömaha, mutta osalla on oikein semmoinen niin kuin pömppömaha ja rasvaa täynnä. Ja ennen kaikkea niin kuin ruokaa täynnä. Täällä nämä on ilmeisesti aika hyvällä ravinnolla. Vai mitä sanot verrattuna Espoon siikoihin? No ainakin nämä on paljon isompia. Kyllä sielläkin silloin joskus, kun tulee vähän isompia, niin no en mä tiedä. Onko ne vähän hoikempia aina? Niin. Mä otan aina ton tässä vaiheessa patsailen pois. Siinä on näitä matoja, mitä ne syö. Eli tää on tämmönen sukasmato, harva sukamato.
Ja noita ne syö sieltä. Toki syövät simpukoita ja pieniä kaloja myös, mutta tää on niinku se yleisin. No siinähän alkaa olla jo ihan kelpo siitä. Veditkö sä pään siltä pois? Se irtosi. Ei pää vetävän kättä. Se kilis. Tämä. Ei kun se sinin. Saattoi olla joku pikkukalakin. Mut se voi olla tommonen 100-grammanen siikakin. Se oli sellainen siikareissu, että jos sulla tuli jotain kysyttävää siiaonginnasta tai vaikka siitä omakalasta, niin pistä tuohon videon lisätietoihin kyssäreitä vastaan. Niin. Ja laitetaan vielä saalis tänne omakalaan. Eli mulla on tää omakalan kännykkäsovellus käytössä ja avannut sen etusivulta löytyy uusi saalis. Klikataan sitä. Ja me oltiin siellä Turun seudulla. Lisäämme sen sinne tuon karttapisteen. Ja huhtikuun puolivälissä noin ja lopeteltiin kalastus siinä 19 jälkeen. Painetaan sen jälkeen seuraava. Valitaan kalalaji eli siika. Kokonaismäärä. Se oli 14 kappaletta. 0 kappaletta vapautettiin. Painetaan seuraava. Ja nyt tässä on grammoja tai kiloja. Eli meillä on kilot käytössä. Painetaan grammat käyttöön. Laitetaan niinkin tarkka lukema kuin 5 kiloa 550 grammaa. Noin. Valmis. Painetaan seuraava. Ja sitten valitaan täältä vielä pyyntitapa eli onginta. Ja sen jälkeen katsotaan, että tiedot on oikeat ja painetaan sen jälkeen valmis. Noin. Ja se ilmestyy tänne päiväkirjaosioon. Siellä näkee monta kalaa on saatu, kellonajat, kalalajit ja kalapaikka.